Moikka, mä oon Eeva. Mä oon päässyt tänään todella hienoihin puitteisiin kokkailemaan. Mun pitäisi tehdä ateria parille ammattikokille. Kristian kokkimaajoukkueesta. Tuli vähän auttaa. Loistavaa. Mennään tonne keittiöön. Mä toin kotimaista huippulohta, niin mitä jos vietäis se toiselle levelille ja käytettäis suviduunia? Mä en oo ikinä tehnyt mitään suvit, mutta sä varmaan kerrot mulle, miten se tapahtuu. Tää on tosi helppoa. Lohet pussiin, öljyä suolaperää, sen jälkeen vakuumikoneeseen ja ilmat pois. Okei, onko se nyt valmis? On. Miten menee? Tosi hyvä. Hyvin. Ollaanko me valmiit meidän vieraille? Ollaan melkein jatkossa, Okei, niin me hyvä. Tässä on mun kaverit kokkimaajoukkueesta. Moi. Moi. Mitäs sinne nyt menee? Tänne menee vähän hedelmiä ja kurkkua ja... Näyttää tosi hyvältä. Mahtavaa. Niin kuin näet, niin kaikki kosteus on pysynyt siellä lohen sisällä. Se ei ole kuivunut yhtään. Valmista. Minkä arvosanan antoisit? Vahva 8,5. Noniin, uskallatteko te maistaa? Totta kai. On kyllä tosi meukasta. Yes. Kippis.